niin yhtäkkiä tulee mieleen, että ainakin 7 kertaa on maailmanmestaruuden voittanut noin 130-140 kilonne 190 senttinen kaveri. Että ne, siinä ne mitat suurin piirtein on. Tänä vuonna on ensimmäisen kerran 24 kaveri täällä mukana. Eli on 4 6 miehen ryhmää, mitkä karsii ensin. Mä sanoisin, että tämä on kaikkien aikojen ehkä kovin kilpailu.